Tää laitetaan mikkiviä tohon suulle, niin kuulettekin jotain. Oikein paljon tervetuloa takaisin McPixelin pariin. Hakkaa se, jätkä. Kuulostan varmaan vähän omituiselta, olin juuri herännyt, mitäs helvettiä. Aha. Kokeillaan. Juon kahvia myöhettä. Äläkää ihmetelläkö. Linna. Kes helvetti toi on? Ota siitä. Aha. No se oli helppo. Mitä? Vikkaa, että se pommi on tuolla. Eikö tämä on se pommi? Okei. Okay. Selvä. Ja jatketaan. Ja päällä nuku. Mitä helvettiä? Mitä? Joo. Älä vedä vivusta. No niin, nyt se vetää vivusta. Aha, aha. Tää on hämärä peli. Ilmapalloja. Bro. Okei. Se meni sit läpi. Mega Satan. Siisti bändin nimi. Jääpä, oho. Jotenkin pommi. Ei mitään, keikka jatkuu, niin mä silti. Mikäs tää oli? Täällä oli toi jääpä. Nurse. Mikä? Se on keppi vai mikä? Shaviri Junior selvä. Okei. Mikäs toi on? Ota herra vanha karnaatteja. Ai. Okei. Tää nyt varaa sitä pommia varmaan. Mitä toi kana täällä tekee? Me pittiin sen kanssa. Okei. Eikö ois siinä? Jepä, jos vittit vähän väistyä siitä. No, ei se. No, onpa se karnanaatti ja mitä se siitä ja... Näin! No niin! Maailma on pelastettu. Voi voi. Mä veikkaan, että toi kana... Ei kun pirkele. Pitää se kana pistää siihen pommin päälle. Niinhän se olikin. Okei. Okay. Chicken. Thank you. Tää kyllä on maailman hämärin peli. Oi oi. Oi helvetti. Tota, joo. Semmonen jakso McPixel. Okei. Okay. Joo, kertokaa jos haluatte vaan lisää. Kyllä mä tätä kuvaan jos haluatte. Minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikka Tudderi ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.